Nolla, mitä tapahtuu? Ei pystytty mitään niin paljon kiekkoa tuolla niiden päässä. Että pitäisi päästä enemmän sinne päätyä ja pystyä pitämään sitä kiekkoa. Että nyt vähän roiskittiin sinne sun tänne. Että parempaa kiekollista peliä. Että tiukka matsihan täällä se tiedettiin, vaikka 3-0 johdettiinkin. Mutta eteenpäin vaan. Niin, tää on nyt vähän henkisesti tiukka paikka vielä, kun 3-0 löytyy virtaa sekä fyysisesti että henkisesti. Totta kai löytyy. Että ei tässä mitään hätää. Pelataan vaan paremmin sitä omaa peliä, niin tää kääntyy meille. Miltä se itsestä meno maistuu ensimmäisessä MM-kisojen pudotusperiaottelussa? Oot ollut monessa mukana. No, hieno ilmasto niin sanotusti. Mäkin. Kiitos. Helppo yhtyä tuohon Anttilan näkemykseen, että Suomen kiekollinen peli jäi toisessa erässä kyllä vajaaksi, mutta niin kuin Atsekin sanoi, niin se oikeastaan muuttui se peli kun Salaman iskusta tuohon toiseen erään. Mitä siinä Ara sun mielestä tapahtui? No, kyllä se on. Menee monta kertaa näin päin, että miten sä hyökkäät, niin sä puolustat samalla tavalla. Ja nyt me hyökättiin selvästi laiskemmin, selvästi menetettiin huonompia kiekkoja. Ja sen mukaan me myös jouduttiin puolustaa enemmän ja puolustettiin sitten huonommin. Sitten nopea maali, eli tämä legendaarinen kahden maalin johto, se on jääkiekon pahin johto, 1-3. Tietenkin Slovakin joukkue sai siitä hengen päälle. Sitten yllättäen, kun meillä on ollut vahvuutena peli omassa päässään, niin me annetaan 2 maalia siitä oman pään puolustuspelin kautta. Et tähän mennessä vaan 3 maalia ja nytten 2. Ja kyllä se kuitenkin sitten myös sekin on totuus, että peli aaltoilee kuin 2 huippuja. Tässä nähdään Slovakian kavennus. Siellä on Granlund keulilla 1-2-2, mikä on vähän epätavallinen paikka. Sitten me pikkusen paikkaillaan sitä, että mihin paikoille me tullaan. Oikea laitahyökkäjän piiristä, mutta katsokaa missä hän on. Vasemman laitahyökkäjän puolella ja menettää kiekon siellä vähän löysesti. Maali edessä 2-1 meillä, että molemmat pelaa pakit samaa miestä. Että... Ja tekee melkein maskia niin kuin maali. Tosi pahoja niin kuin paikkavirheitä oli tuossa. Tosi paha maski rannalle, ei näe kyllä yhtään mitään sieltä, että siinä oli kaksi meidän ja niiden yksi. Sanotaan, että ketju oli ihan sekaisin paikoissa. Myös tuossa Slovakian toisessa maalissa tila on tuolla siniviivan tuntumassa. Kyllä on, ja maalit ohjaa peliä, että tuon maalin jälkeen niin kyllä siellä kentällä taas vastaavasti nyt oli yksi joukkue. Ja meillä oli kyllä tämä puolustuspeli, meillä oli kyllä aika sekaisin tämä paketti tässä. Ja huippusuoritus NHL-tason huippupakilta ottaa tämmöisen valen lämärin jo Korpikoskia pikkusen myöhään ja sit tuleekin kova lauta sieltä 3-2. Meillä on ollut, tämä puolustuspeli meni meillä vähän hukkaan nyt tässä erässä kyllä totaalisesti. Tuo valen laukaus oli kyllä maailmanluokan suoritus. Kyllä. Ante se kerran. On maailmanluokan pelaaja, kuten jo ennen otteluakin puhuttiin. Hänet on odotettu aika vahvaa panosta tässä Slovakian joukkuessa. Nyt otetaan...